Hei, mun nimi on Riikka Nieminen. Mä oon Uudenmaan Piraattien puheenjohtaja. Ja mulla on tässä meidän ehdokas Kausti Rantalainen vieressä. Sä oot ollut täällä aikaisemmin Helsingin puolella niin kuntavaliehdokkaana. Joo. Tänä viime vaaleissa se oli ihan merkittävä kokemus törmätä ihmisiä. Itse asiassa tosissaan kliseenä, että vaikka kaikki noita vanhoja vaaliohjelmia on seurannut, ne selittää, että miten ihmisten kanssa keskusteleminen on hyvin tärkeää, niin nyt vasta tajua, että se on tärkeää ja hyvin mielenkiintoista. Sieltä tulee todellakin laidasta laittaa kysymyksiä ja parannusehdotuksia. Ja joo. Sitten ihan kaikkea mahdollista, että pitäisi toimia sosiaalihoitajana ja urheiluterapeuttina ja kaikkea mahdollista siinä. Mutta sitten taas, että jos pääsee eduskuntaan, niin siellä pystyy vaikuttamaan jokaiseen elämän alueeseen. Joten siinä mielessä tulee uusia ideoita ihan joka suunnalta, niin kaikki kannattaa ottaa vastaan. Niin, sekin on semmoista tiedon hankkimista, että ottaa sitä tietoa suoraan vastaan sieltä kaikilta, ketä tapaa. On joo. Että ihmiset kyllä lukee ja kaiken maailman kalluppeja, mutta sitten taas pieneltä ihmiseltä, missä niitä kysytään. Että nettihän on täynnä tavaraa, mutta se on siellä paljon ja hirveät määrät, ei sieltä yksilöitä, ei poimita kuin sitä. Ja heidän ongelmia on ollut tällä. Joten kansalle kansan ääni, eli sieltä se tulee totta kai kohdatessa ja niin, niin, aivan. Meinaat sä jotenkin, että niin kuin nämä nykyiset poliitikot ei olisi niin lähellä sitä kansaa sitten? Osittain olet voinut vielä vähän kärjistin niin tätä. No joo, mutta vieraantua tietysti totta kai sosiaalisesti ihan ihminen rupeaa pyörimään niissä ympyrissä, missä se on. Ja työpaikka on yksi sellainen. Joten kun eduskuntatalo on yksi työpaikka, niin sitten mahdollisesti kaikki ajatus pyörii ja kierii vaan sen sisällä. Plus, että se politiikka on pelaamista, mikä ei taas pitäisi olla, vaan se pitäisi olla enemmän yhteistyön asioiden hoitamista. Mm, joo. Eikä niin mitään, että palkintoja kerätään. Tai uusia työpaikkoja. No joo, sekin. Niin. No siinä mielessä joo, noi karenssiajat, koska ne on muuallakin työelämässä, niin tämän vaalikauden aikana muutama kansanedustaja siirtynyt pois ja käytännössä sellaisia toimia, missä ne oli, teki töitä. Mm. Tai no, kumminkin. Ja normaalit duuneissakin on 1-3 kuukauden puolivuoden karenssiakin. Ja sitten ihmetellään, että miksei politiikassa saa olla. Työpaikka se on, joten totta kai. Niin, niin. Samat karenssisäännöt sinne kuin muuallekin. Niin, aivan. Joo, niin yhdenvertaisuutta sille, että kaikkien samojen sääntöjen tulisi koskea kaikkia. On, ja tosittain se vähentää myös korruptiota, koska ei välittömästi siirrä ja viestä tietotaitoa mukanaan. Niin, niin tämä pyöräovimalli on tässä kyllä ollut selkeästi aika paljon käytössä. Joo. Mutta nämä olivat ajatuksia tähän. Niin, aivan. Kiitos Kausti, että sä oot meillä ehdokkaana. Jatketaan. Olipa. Moi. Se lähti heti meneekin.